Tämä on yhdestä mun lempimusikaalista Phantom of the Opera. Tässä on tämmöinen ihana aaria nimeltään Think of Me. Kiitos. No sitten tämän seuraavan kappaleen minulla on kunnia esittää se Teemun kanssa yhdessä. Tämä on yksi maailman kauneimmista sävellyksistä. Tämä nimi on The Prayer, eli tämä kertoo rukouksesta, jonka varmasti me kaikki lähetämme. Toivottavasti vaikka joka päivä maailmalle toivotaan siis sitä, että meidät johdatettaisiin kohti parempaa maailmaa, että me nähtäisiin, miten me saataisiin nähdä parempi paikka. Mä itse kuulin tämän eka kertaa, kun mä olin 15 ja mä näin Charles Churchin konsertin telkkarista ja mä vaikutuin niin paljon, että siitä lähtien tämä kappale on kulkenut mun mukana. Tosin hirveän harvoin tätä pääsee esittämään ja vielä tällainen, että oikeasti duetto, niin tää on ihan mahtavaa tällainen duettona nyt Teemun kanssa laulaa. Mennään siis The Prayer. Watch
In times when we don't know, let this be our prayer as we go away. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai, I pray you'll find your love, nel cuore resterà, and hold it in our heart. ricordarci che The stars go out each night. l'eterna stella sei nella mia preghiera. Let this be our prayer. Quanta fede c'è, lead us to a place, Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. sogniamo molto senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza, ognuno dia la mano sua vicino, simbolo di pace, di fraternità. We ask that life be kind Desideria che and watch us from above. ognuno trovi amore Each soul will find torno dentro a sé. another soul to love. Let this be our prayer, Let this be a prayer. just like every child. Just like every child needs to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so We'll be saved. e la fede che abbia senso in noi. Sento che ci Ihana, kun Teemukin pääsi laulamaan. Me ollaan Teemun kanssa keikkailtu yhdessä vuodesta 2002. 10 vuotta tulee oikeastaan nyt. Lukion ensimmäisellä luokalla alettiin tekemään musiikkia yhdessä. Tässä on muutamat keikat tehty ja se on aina yhtä helppoa ja ihanaa noin lahjakkaan muusikon kanssa tehdä yhdessä keikkaa. Niin kuin kotona olisi. No mitäs meillä sitten? Mun on ehkä ihan pakko kertoa, että tämä on aika hauska juttu, mutta mä hirveästi mietin, että mihin mä laitan settilistan, että mä muistan mikä biisi tulee. Ja mä yritin, että mihin mä voin sen laittaa, että silleen te ette huomaisi, että mä koko ajan kurkkisin jonnekin sivulle. Niin sitten kun tähän tuli jo uudelta istumaan tähän eturiviin näitä kauniita naisia, niin mä olin silleen, että saisinko mä kiinnittää sun tuohon rintaan tuon settilistaan. Se on nyt teipillä tässä hänen paidassaan kiinni. Mä siksi tuijottelin, että tällaista. Aina keikoilla pitää olla luova ja keksiä tämmöisiä ratkaisuja. Meillä on vielä muutama kappale jäljellä ja mennään nyt mun oma sävellys
mun levyltä Blessed with Love. Tämä on kappale Letting Go, joka kertoo siitä hetkestä, kun elämässä on paljonkin sellaisia hetkiä, että pitää uskaltaa päästä irti jostain. Se on siinä hetkessä niin vaikeaa päästä irti, kun ei vielä näe sitä tulevaisuutta tai minkä takia. Mutta mä itse uskon niin vahvasti siihen, että kaikilla on tarkoitus ja kaikkien syyt selviää sitten myöhemmin, että miksi niin piti käydä. Mutta tämä kertoo siitä hetkestä, kun sä sanoit jollekin asialle hyvästi ja se on siinä niin vaikeaa ja sä yrität uskotella itsellesi, että kyllä tää on helppoa, kyllä mä pystyn tähän, mutta miksi mulla silti on niin ikävä tätä juttua. Mennään sieltä, letting go. This is the new beginning. I still keep repeating, good will always come from bad. That's why I keep on waiting, waiting for the reasons or some understanding why things always have to change, like nothing's everlasting. I stood here strong and watched you leave, and tried to make myself believe that letting go can never be this But tell me why I still miss you. This is the new beginning. My lonely heart was beating when, like the wind and like the sand, together we were dancing. But I felt the wind was changing.